Minkälainen tausta sulla on tässä Fortum Tutor-ohjelmassa? Miten pitkä? Miksi lähdit mukaan? No, mä oon nyt ensimmäistä vuotta ja oon tosi paljon tykännyt ja oon kuullut hyviä asioita siitä. Ja mä haluun, sen takia mä lähden, koska mä haluan antaa oma panokseni. Mä oon saanut tosi paljon jalkapallolta ja halusin auttaa taas muita ja varsinkin lapsia. Ja jos jollain tavalla pystyn auttamaan, niin tämä on varmaan semmoinen, että mä pystyn eniten koskettamaan ihmisiä niin kuin ehkä yhdellä kertaa. Tämä on mun mielestä tosi hyvä juttu. Miten tämä lähtökohta, koko tämä Fortum Tutorin lähtökohta, että te lähdette valmentamaan valmentajia ja sitä kautta saatte niin kuin isomman haavin, niin minkälainen lähtökohta se sulla on ollut? On se mun mielestä se oikea nimenomaan se lähtö siihen, että me saadaan parempia valmentajia, sitten meillä on paremmat valmentajat, ne tietää enemmän asioista, niin sitten me saadaan myöskin parempia pelaajia ja sitä kautta kosketetaan taas enemmän ihmisiä. Että kyllä se niin kuin sitä kautta pitää lähteä, että ne valmentajat ne pystyy motivoimaan pelaajia ja pelaajat innostuu ja ne pelaajat innostuu nimenomaan harjoittelemaan ja tulemaan paremmaksi, niin sehän se koko tässä tämä idea on. Tämän vuoden teema on ollut tämä tunne pelaajasi, eli että valmentajien tulisi tietää, mitä sinne kentälle laittaa. Miten pitkälti sä itse allekirjoitat tämän teesin? Kyllä se on, ja se on nimenomaan niin kuin lapsilla sitä, että valmentajatkin tuntee ne omat lapsensa, koska valmentajat ja vanhemmat ja pelaajat on niin paljon yhteistyössä, että sieltä jos joku ei tiedä jotakin, niin sitten se kärsii se pelaaja siitä. Ja nimenomaan sillä on haluttu myöskin saada se, että itse vanhemmat tietää ne omat pelaajat. Se ei olekaan se sama Kalle tai Milli siellä kotona ihan samalla, kun se on siellä pelikentällä. Ja että se yhteistyö toimii paremmin, niin se on ollut hyvä lisätään tutorittua.